Tällä kertaa mässyperjantaissa on uutuus. Itse asiassa se ei ole niin ihmeellistä tai uutta. Myöskin, älkää kiinnittäkö huomiota siihen, että mulla on viikset, mä oon menossa laaseriin ensi viikolla ja täytyy rauhoittaa ihoa ja niin edespäin. Mikä on jännittävää on se, että tämän viikon uutuus oli minulle todella mieluinen yllätys, koska minä tykkään kismetistä, siis suklaasta tai suklaavohvelihässäkästä, mutta minä pidän myös lakritsista ja nyt on kismet lakritsia. Ja minä olin niin vakuuttunut, että tämä tulee olemaan hieno homma, että minä ostin niitä 4. Okei, niitä myös sai 4 2 eurolla. Mä olin suunnitellut joka tapauksessa, että mä ostan niitä 3, joten... Mutta en ole siis maistanut aikaisemmin, sillä tavalla tämä show toimii. Mutta nyt maistamme. Minä muuten syön aina kismetit sillä tavalla, että mä... Kun siinä on ne katkaisukohdat, niin mä katkaisen sen täällä paketin sisällä niistä 3 kohdasta. Ja sitten vasta avaan. Miksi? En tiedä. Siitä nyt vaan on tullut tapa. Mutta kuten pakkauksestakin näkee, idea on, että siellä on lakritsisia juttuja välissä. Ja siellä on! Täytyy myöntää, mä en ollut tästä niin yllättynyt kuin mitä ehkä vaikutin. Joo. Maistuu aika pitkälti siltä, miltä osas odottaa. Ehkä mä oon vähän yllättynyt, että toi lakritsi on näinkin voimakasta. Se on tosi sellaista... Itse asiassa se maistuu hyvin paljon sellaiselta jäätelö... Lakritsilta. Mä toin nyt sanoa niin aikaisemminkin, mutta no, siltä se maistuu. Ja mä tykkään siitä kovasti, joten se on sinänsä mielenkiintoista saada tuttu makuelämys jossain muussa kuin missä sen on tottunut saamaan, koska mä oon syönyt elämäni aikana aika paljon lakritsijäätelöä. Niin mä assosioin tuonne maon niin paljon jäätelöön, että on jännittävää kokea se jossain muussa yhteydessä kuin jäätelön kanssa. Joten siihen pitää ehkä vähän tottua. Mutta periaatteessa tykkään kovasti. Mä oon itse asiassa tykännyt kaikista lakritsi, eikö siis kismet varianteista, erityisesti siitä Marianne kismetistä. Se on mainio. Mutta joo. Suosittelen kokeilemaan. Mä ehkä olisin vähän lieventänyt tota lakritsin makua, koska nyt se on ainakin mun makuun se on aika yli ajava. Se jättää paljon kaikkea muuta sen jalkoihin. Suklaata ei maista itse asiassa paljon ollenkaan. Mutta... Joo. I approve this mässy. Se on väärinpäin. I approve this mess too. Too?